Kiittikaas tänne aamusta tuosta vähän symboleita. Eikö ne ole painut ylös alas ja lukitus ylös alas. Käännön jarru pois. Joo, ei näy enää tuossa vanhassa koneessa. Tehdään tuosta. Kyllä näistä nyt vielä jotain näkee, mutta siinä on lukko ja siinä on painot ylös ja alas. Painot ylös ja alas. Ja tässä on tuo käännönjarru. Tuosta ei enää näe mitään. Hyvä se on olla semmosille, jotka on jo ajanut tätä, niin pikkusen noita on niin kuluneita kaikki. No niin, seuraava homma. Rasvataan kaikki mahdolliset nivelet tästä. Rullat, kaikki. Käydäpä ottaa akselipainot tästä pikkunosturista. Otetaan tuo paino pois. Katsotaan paljonko se paino. Mikä helvetti tässä on? Akku nolla. Lähtikää. Voi helvetti. Joku tässä on nyt vikaa. Nyt se vasta onkin pomppia, kun ei oo painoa tuossa täkillä. Niin melko peräpainon. Lähti siitä se 5,5 tonnia pois. Katsotaan paljonko tulee etuakselille painoa. Ja ruvetaanko ottaa nuokin pois. Että saadaanko akselipaino alle 10 tonnia. Se olisi taas kasattu uudelleen. Lähtäpä viemään tuolta autoa. Rupeaa olla jo pipo vähän liikaa. Ja joo. Ei lähde työmaalla nosturikäyntiin. Ei oo vanhat akut edes. Oliko viime kesänä vaihdettu ja johonkin purkaa. En tiedä. Justiinsa katsottiin nesteet ja kaikki. Kaikki oli ok. Lataus ok. Onko akut rikki? On ihme, jos ei kestä enää vuottakaan. On ne siis huonontunut tässä vuosien aikana akkujen laadut, mutta että noin paljon. Ei. Lähdetäpä laittaa virtaa siihen. Joo, akkukärryillä piti laittaa käyntiin. Tää vaihtaa akut tuo. Tää on melko mukava ajaa tuolta. Aika ahas paikka. Puita. Vitusti. No niin, lähdetäpä takaisin. Joo, täältä ajellaan. Melko tiukkoja käännöksiä on nosturille. Pitää ottaa tuo. Siinä on puuja. Oi herra. Tämäkin ottaa jo kiinni. Sen verran jäi tuo skootteri häirittemään, että mä taidan ottaa tuosta toisesta moottorista se staattori ja kokeilla tuleeko kipi. Mutta joo, niistä tulee varmaan sitten erillinenkin video, että kun ihmiset etsii, että mistä kipinä etsitään ja näin, niin se tulee tuonne eri paikkaan. Löytää sitten sillä, ei tarvitse katsoa noita mun turhanpäiväisiä höpötyksiä. Eikä se auto kaivaa tuolta se moottori. Pystyisikö tuosta muuttaa nuo levyjarrut tuohon toiseen? Ja menisikö tuo variaattorin koppa? Joo, täällä on niinkö 4 johtua. Tää nämä ottaa pois. Mä oon kyllä nämä laittanut vesitiiviiksi ja putsata tämän.
Kyllä se sinne menee. Kaikki nämä putsataan. Joo, tässä on nyt tää vanha. Onkohan tää vaihdettukaan? Tuo on noin syvällä tuo. No, johot menee kumminkin tuolle puolelle. Tuonne. Toisillaanko tuossa toisessa? No, vaihdetaan ja katsotaan. No niin, katsotaanpa tuleeko. Oho. Miten se starttaa, vaikka mulla ei virrat päällä? No, katsotaan tuleeko kipiä. Kunhan ei lyö läpi. Sinnehän tulee kipiin. Joo. Meillä ei ole kyllä pakoa putkia ja siellä on vanha tuluppa. Ei kyllä me taidetaan laittaa tuo uusi tuluppa. Lähtisikö tuo käynti? Sormet ristiin. Eihän se pysykö, ei ole toista puolta jalusta. Oho. Kyllähän se rupesi toimii. Heti pärähti tulille ja kaikkia, mutta mulla ei ole pakoputki. En tiedä käykö tuo yksi tuolta. Mutta joo. No niin, siinähän on seuraavaksi sitten laittaa kassaa se. Ei me ruveta vaihtamaan tuota levyjarruksi varmaan tuota perää tuosta, että vaihdetaan vaan tuo kahava tuolta. Kun ei tuolla ole mitään väliä, kun se on ohitettu tuo startti. Joo, no niin, hyvä homma. Ei, otin tuo solikasta irti. Että se menisi tähän. Ei, noin paljon pitempi. Ei mene. Oi vi. No niin, kaikkia sitä tulee kokeiltua, ettei teidän tarvi. Mutta joo, jos mietityttää, että mitä tarvii tehdä, jos vaihtaa just moottorin toista toiseen. Ottaa vähän selvää. Mutta joo, katsomalla YouTube-videota niin selviää. No se on hyvä, että tuo sai käyntiin, niin tietääpähän ainakin, että se toimii. Toimii ja no nyt siinä meni polttoaine suodatin tukkoon, kun kokeili, niin ei sitä tuu enää mitään. Se oli vanha suodatin joku. Mutta joo, se nyt toimii kumminkin. Sen vois laittaa sitten kassaan, kun on aikaa. Ja. Vittu, mitä mä teen tuolle solika moottorille? Siitä on nyt staattorikin pois. Se on 2000 kilsaa ajettu moottori. Että helvetin hyvä kuntoinen. Muuten. Ja venttiili siinä on hitsattu. Pitäis löytää jostain venttiiliä. Joo, no niin. Kyllä kai se tältä päivää taas. Lähdetään huomenna kohti uusia pettymyksiä.